puoliväliarien kolmas ottelu käyty Kokkolassa. Ja vieläkin vierasvoittoisesti mennään. Tänään Espoo United kävi hakemassa vierasvoiton Kokkolan Hermestä vastaan lukemin 3-2. Erittäin tiukka peli nähtiin. Otetaan mietteet illan pelistä ensiksi vierasjoukku Espoo Unitedin valmentaja Timo Hirvonen. Ole hyvä. Joo, tiukkaa vääntöä oli alusta loppuun asti. Ja jäähyjä otettiin liikaa, että sitä pitäisi pystyä parantamaan, mutta tuomarin linjakin oli aika tiukka molemmin puolin, että mutta hyvä voitto. Kiitoksia. Otetaan sitten mietteet kotijoukkueen valmentaja Antti Karhulalta. Selkeästi kovin peli näistä kyllä, mitä on ollut, ja ei hirveästi kyllä kumpikaan maalipaikoilla juhlinut. Tiukkaa vääntöä. Toinen maali jäi yksi kuti blokkaamatta, harmittava, toisen erään loppuun. Kolmanteen erään oikeastaan yksi tuommoinen vähän huolimaton vaihto siitä 3-2. Pieni juttuihin ratkee. Ei vaan voi minkään. Mutta nämä on semmoisia, mistä pitää vaan oppia, ja koitetaan oppia, ja huomenna lähdetään puksuttelemaan sitten taas Espoota kohti. Kiitos. Kyllä, karavaanihan kulkee Espooseen ensi maanantaina, ja sitten vielä Kokkolassa ainakin pelataan keskiviikkona, joten tsemppiä kummallekin valmentajalle tähän sarjaan, ja kiitoksia kaikille tästä lehdistöstä.